Veitsi on kokin tärkeä työväline. Kotikokki pärjää 3 veitsellä. Pieni juuresveitsi, perinteinen kokkiveitsi leikkuuseen ja sahalaita leipäveitseksi tai juuresten käsittelyyn. Katsotaan vähän erilaisia leikkuutekniikoita. Kokkiveitsen perusleikkuutekniikka on se, että veistä liuutetaan. Eli kärki pidetään paikallaan ja silloin sitä liuutetaan vasten leikkulautaa ja vasemmalla kädellä tai oikealla kädellä, riippuu kummassa veitsi on, pidetään leikattavaa tuotetta paikalla. Perinteinen tapa leikkaa sipulia, puolikas sipuli, kuorittu sipuli, kanta pois tuommoisella V-leikkauksella. Sen jälkeen leikataan viipaleiksi näin päin niin, että se jää täältä kannasta vähän kiinni, jolloin se sipuli pysyy kasassa. Se on helpompi käsitellä. Kerran poikki ja sitten vaan paloin. Yrttien leikkaamisessa on älyttömän tärkeää, samoin kuin salaatin leikkaamisessa, jos salaattia leikkaa eikä revi, on tärkeää se, että liuuttaa veistä, koska muuten se yrtistä tulee märkää, se kostuu ja silloin se tarttuu, soluseinämät menee rikki ja sitten tulee semmoista klimppistä ja esimerkiksi salaateissa tai koristeena, niin se ei ole hyvän näköistä, se näyttää märältä ruoholta. Veitsistä kannattaa pitää hyvää huolta, niitä ei kannata pestä koneessa, aina käytön jälkeen kunnon pesu kuumalla vedellä, vähän pesuainetta, ei mitään patapataa tai karhukieltä. Terävyys kannattaa todeta tomaatilla. Jos veitsi leikkaa hyvin tomaattia ilman, että se tarvii sahata ja liemet tulee pihalle, silloin veitsi on terävä. Jos pääsee terä tylsymään, niin paras ensihoito on puikko. Veitsiä kannattaa säilyttää tämmöisessä puutelineessä tai sitten magneetissa seinällä, mutta ei niiden metallikauhojen ja vispilöiden kanssa, koska silloin terä tylsyy. Sahalaita veitsi on toiselta puolelta uritettu ja toiselta puolelta tasainen. Täältä tasalta puolelta se kannattaa terottaa. Ja jos veitset pääsee todella huonoon kuntoon, sen jälkeen hiomakivellä hioo sen uudelleen, käyttää puikkoa ja taas se on käytössä. Periaatteessa veitsi on ikuinen.